pelasinko mä jo, mutta tämmösen emolevyn sai lahjoituksena. 890 GX. Olikohan piirisarja ja näin. Siinä on 103 porttia ja USB 3 ja tämmöstä. Se kehuvat, että se on rikki, että ei lähde käynti, että vilikuttaa vaan muistivikavalua ja tämmöstä, että no, ennen kuin mä edes kokeilin, että mitä tää sanoo, niin mä rupeen tutkeen, kahtelin joka paikkaa, että onko huonoja konkkia tai tämmöstä. Sitten mä huomasin, että siinä on, kun sivusta näin kahto, niin tämä piirisarja on siilin, niin kuin sen kuuluisi olla näin suorassa, niin se oli vähän niin kuin vääntynyt. Ja no, mä sitten otin sen irti ja mä laitoin tämä vääntelin, että se oli suorassa ja laitoin sinne uutta tahanaa ja virrasyötöllä thermal padin, niin se oli tosi huonosti laitettu tehtaan jäljiltä. Se ei koskenut neljähän fettihin vai rekkuuhun vai miksi niitä nykyään kutsutaankaan. Se ei koskenut niihin ollenkaan. Mä otin siitä pätkän pois siitä välistä, missä ei ole mitään komponenttia, mihin sen kuuluu koskia. Ja sitten laitoin ne palaset, mitkä mä otin irti, niin niille osille, jotka ei saa kunnon kontaktia, mutta sekin tekee hyvän kontaktia. Tässä on lahjoituksena saatu kiintolevy. Tämä on Hitaasin läppärin kova levy 103. Oi oi. Eikö 103 GPS, eli se on 102 ja olikohan se niin? Joo, 102 on 3 GPS. Koko en muista, mutta sinähän se näkyy. 300 GB. Näytetään nyt, että kaikki formatoijaa se tässä äsken näytti, että siellä oli jo osiota, että siellä oli jotakin sisällä. Mä painoin sitten, että poistaa osiot, mutta sise, apply, ok. Noin, ja painetaan sitten seuraavaa. Joo, niin mä sen laitoin noin jäähyt iskuhun ja sitten mä otin, että mä saan AM3-kantaisen prossun, kun mulla ei ole niitä kuin yksi ja se on tässä mun penomikoneensa. Ja tuo jäähy on sen verran veemäinen ottaa irti, että mä en jaksanut sitä ruveta irrottelemaan ja testaamaan, vaan mä kun mulla oli se Celeroni, jolla mä testasin se mun ykköskone ja emolevy, niin kun mä en nyt itse tehnyt sillä enää mitään, niin mä annoin se yhdelle kaverille, jolla oli se Predatori, jos mä otin sitä videota joskus, mihin mä se emolevy laitoin, niin se on täällä. Niin, mä aikana annoin yhdelle mun kaverille niin tämmöseen AM3-kantaseen pakettikoneen emoon. Tässä sitten oli tässä koneessa tällä hetkellä oleva 220 Athloni, kaksytiminen AM3-kantainen rossu. Ja sitten siinä oli aika huono näytöhän. Taitaa olla mun käsittääkseni ensimmäisiä PCIe-näyttiksiä, että mä oon Asukselta GeForce 6800. On saanut tämänkin lahjoituksen, että oli rikkinen, mutta se uunittamalla, tai oikeastaan mä sen tohotin, niin se sillä korjaan. Mä en tiedä, pitää testata, että jos mä tästä saisin, tätä toimii, mutta mä ajattelin, että jos tähän laittais kokeilis BIOS-swapin tähän, eli vaihtaa tähän
kellotusemon biossia, että jos se sitten toimisi. Että kuulemma, tähän on kaatunut edelliseltä omistajalta, olikohan se kokista vai mitä, mutta no sieltä näkyykin vähän jälkiä ja se ei toimi ollenkaan, tämä oikeanpuolimmainen muistiväylä, että se toimii vaan tämä yksi väylä tässä, että mistä siellä on konkasakin vähän lommua päällä, osunut joku terävä siihen, mutta no, se kuitenkin toimii. Toimii, juu, mä en tiedä, sehän saattaa olla integroitukin GPU parempi kuin tuo. Niin, väliin mä tämän tulkisin. Saattais mennä. Pitäis kahtua enempi näyttistillä, mä ajattelin, mä siirrän nuo pelit tuota niin yläkertaan ja heitään siihenkin sitten emolevyä ja muuta osaa säilytystilaa, että mä oon nyt joutunut tässä pitää. Siinä on pari testikokoonpanoa, mitähän nämä on. Tuo MSI Socket emo ja mikähän sitten tämä. Eikö hetkinen? Tämä taitaa olla, joo, tämä on epoksi sokkettaimo ja tuo on MSI sokkettaimo ja A7V asuksen sokkettaimo on siinä. Eiköhän siinä kuinka kauan kun tuo Windowsi asentaa. Ja mitäs muuta, mä täältä on siirtyä se toisen pöydän yläkertaan ja mä nyt on noilla muilla kahdella kituuttanut, mä en tiedä, että mitenhän sitä tekisi, jos sitä vaikka koneen siirtäisi lattialle ja saisi hyvästi tuohon pöytätilaan. Ja näin mä ajattelin, että mä heittäisin tuon Nokian putkin, joten kun se vielä hyvästi toimii, mutta siitäkin vähän se on kuvaa reunoa tai epätarkka, siinä pitäisi konkkia vaihdella. Virran syötön puolelle lähinnä. Niin, mä tuota niin, tämä emolevy tukee Core Unlockia. Mulla nyt se on softa puolelta avattu ja tuota niin, siinä on vielä kytkinkin erikseen, mutta mä en tiedä, kun tämä, se pitäisi olla joku cha-cha mallinen tuota niin Atlo 220, että se saattaa aueta neliytimiseksi, mutta tämä oli joku Nagau, joku Nah-niminen Nah-alakava tuota niin rossu tämä. Olihan vähän turhaankin lämmin. Sähän tämä. Jaa, tämä nyt jo edistyykin tuolla. 49. 40. 33. Miten näkyykö se tuossa? Siellä vähän BIOS-asetukset vielä. Mitä ovat, että se ei välttämättä sen takia tuota niin potki kovin hyvin ja siinä on Radeon 4290 integroitu näyttis. Sehän tukee tuo emolevy Crossfirea, mutta mä en tiedä mitähän kivaa korttia sinne pistäis. Mulla tuota niin on täällä 7600. Vittuhän tää mennä. Käännetään vähän valoa kansalle. Rupiaa näkee. Täällä 7600 Nvidia. Toinen 7600 Nvidia, mutta tämä on AGP.
Sitten on 4650 Radeoni, 9800 ja 3850. Ja näin. Niin, täällä on tuota niin... Kans siellä oli kohan... No en muista mikä Atron X2. Siellä taitaa olla tämä 5600 plussa. Ja tuossa on HP Nemo, johon mä oon olettanut apitin biossiin sisälle. Sillä voi kyllä, mutta siellä on virraa syötä jäävi. Completing installio. Se haluu laittaa videolle, että näkis tuota niin... Näkis, että aukesko siitä ne ytimet vai ei, voi mitäs tekee. Mitäs se tekee? On kyllä niin orvon näköinen, eli on näytä ohjelta. En oo kuulla ja voi. No, mutta mäpä tuota niin, kun ennen kuin tää video katkia odottamattomasti, niin... Mä tuota niin... Katkaisin se itse ja sitten jos mä saan ytimeen auki, niin mä jatkan.